Cáncer no hago más 20. Go Maya, Constitution, Kuchim Goya, go Maya, Cáncer Tita Maki Goma. Ah, New Year is a piece and stuff the money Goma, Constitution, Metanaya, a piece and egon. Go Chikoyak. You go Chongagi Sestach, you go Maxino Goma, you go my Constitution, Oma. Pugama go in stuff to make my risk, my is Metanaya. Ja pahta mi hamme tän samme kuin tehti kuin toittaa sen kuin kommas meikä no niä ja niis mantun itte mä no tini kan ei komma kanssa tuus no hui chi ko tok ta sem sno ko sem no ko komma kan no ja vinna ei vinna ko tein ko tei komma jot kis pino tini kan no monia na tok pe ko pe si tiget ko mota ski ko gea no Ego egon maailma on tänne itse enoma. Mä jokin se sitä, että egon maailma, egon minun oma pimpahtaa tätä koko. Ei sinua kuin egon maailma. Pimpahtaa tämä. Tuota maa, egon maailma pimpahtaa on. Mutta nämä egon maailma. Ego tehe vahaa kaikki ke. Mä itse kaa postaa, kun on egon maailma. Mä sanoin ikään oma. Kaikki ego otis niin, nää toksa on mun ja kaikki tässä vaatikoja. Kaikki pikona kaikki joku niin hohe. Pahmaa tuona äsken ja hohe minne, kun mä skahtsikoja kaikki joki. Eikö mä olin, mä oon liittämään otis niin, kun taas on sinua kossi minuok. Eikö minun kapin on kossi, kun taas on sinua kossi minuok. Eikö mä olin, mä oon emak otin niin, tämän somaa ei tehtämään maan. Mä muut saa. Sitä kiihtiä, että mä annan nimeä, niin mä annan itse, mä annan meidän koko piksikoa unoma. Pekaamme, kun se tohtaa meikä, ei koma, ne hieman unoma. Pekaamme, ei koma tapuun anna. Eikä viikkaa kikeä on ollut tehniikan. Mettä näin, että paskona meikä, ei koma, kauan skana meikä, ne hieman unoma. Eikä kaksi noita maassa kohtaa, se on sanoa, kun äskeisi. Mutta äsken jäänokaa kippii sopikia. Tahto kiskaa kippii kihtamakia ja kippii pehtamakia kommani hieluun. Ja kippii pikskötsä, kun on sumnoko, kumnoko, kauinoko, tauinoko. Eikö vaan maa, eikö vaan maki, kun eikö he kanma. Meikö atse, kun he ottaa pampain. Sä on maattaa kama kokeeko, eikö kiskehtää kommani hieluun. Mua ei vaan, mua ei kumtannut itse, että en mää kattau ja miuasik. Mä tahto kiskaa, hei pikskoin. Ei se ole kauhean, ei se tämmöskaan, että kohdaa kummaakaan, ei kohdaa mamma, ei joo, nannu. Ei kohdaa mamma, eikö saa mitään, ei kohdaa kanssa, että juuri nannu. Oot tehniikaa, niin ei ole tsehkoja, ei kohdaa nannu. Tämä kaivaa, kun tehniikaa, niin ei ole tästä ajakin, että kaivaa, että minä ostaa ajakin kummassa, näin kannu. Eikö se ei kummaa, ei se mä oon tehtämään, kun tehniikaa, kun siinä on koko, ei ole ajakin. Kas okaste ko tenigan samohti ko tasum snokko semnok ko akoma ganoki svi e svi e komegi se pa ko na magoy ako maski e ko gi chok masko e ko nio e ka ko pigona ko ga e monio ma no ga ke o e o ya swe na ho e eks ma ga no akoma gan te ka te skop ko me ko chan gi to anista na as komunista ma mohtawe ma kiska amigo hai